mun lehdistöavustajallani Riikka Mannerilla on niin vahvaa tukea omalta alueeltaan Itä-Suomesta, että hänellä on hyvät mahdollisuudet tulla valituksi. Minä aluksi jarruttelin vähän hänen lähtemistään ehdokkaaksi, mutta kun kuulin tästä Itä-Suomen vahvasta kannatuksesta, niin ryhdyin häntä oikein yllyttämään, että ehdokkaaksi pitäisi asettaa. Nythän on niin, että itäisen Suomen alueella on 5 keskustan piirijärjestöä asettanut Riikan virallisesti ehdokkaakseen. Tällä alueella, näiden 5 piirin alueella, kunnallisvaaleissa keskustalla oli 100 000 äänestäjää. Eli tämä hänen takanaan oleva alue vastaa hyvinkin Pohjois-Pohjanmaan tai Etelä-Pohjanmaan voimaa, ja näin ollen se on vahva perusta menestyä näissä vaaleissa. Tämä Riikka Manner on